viime hetkellä. Huono syöttö sinne Laatikaiselle, mutta VPS pystyy vielä pallon pitämään. Nyt sitten Alexander McQueen tulee sieltä välistä ja pelaa pallon sinne pilkun tuntumaan. McQueen uudestaan. Siinä oli hyvät harhautukset ja hyvä lähtö nyt McQueenilta. Sen jälkeen tulee keskitys. Laatikainen päätä väliin sitten Strandvall. Puskee pallon sinne Alexander McQueenille, joka sen jälkeen on aika kovaa vastassa. McQueen. Strandvall pyytää palloa sinne eteen. McQueen keskittää, mutta kyllä. McQueen. Ja toimitusta tulee boksiin, mutta... McQueen. Saa siinä pidettyä aivan rajan. Virkaveli Jarkko Vissillä, mutta ihan komeasti on pelejä myös kentän puolella. Tuo ei missään nimessäkään. O'David pelaa linjan taakse, sinne irtoaa Hakola. McQueen. Keskityssä. Ja nyt tulee sitten paikka, Laatikainen. Douglas, jälleen Douglas selkämaalia kohti Strandvall. Kääntää sitten McQueen, pelaa sinne ja nyt on paikka siellä. McQueen. McQueen lähtee keskittämään Douglas. Kosliigassa ja VPS:ssä McQueen. Lähtee keskittämään ja... Strandvall McQueenille hyvä syöttö sinne väliin. McQueen lähtee keskittämään. Toisella puolella on Ekström. Ja Talahti on hyvin mukana. Se tulee lyhyenä. McQueen nostaa sinne toiselle puolelle. Ja sieltä Douglas Hakola. Ottaa puolta. McQueen. Levänen vastassa. McQueen vasemmalla. Ja nyt on paikka tulos terävästi. Saarinen. Ja nyt on paikka, mutta tämä nikkaus ei mene. McQueen kääntää ja ei saa Hakolalle. Taustalla on, kun siellä Levänen sitten, joka siellä pääsee puskumaan joka tapauksessa nyt lopiin. Onkin se sieltä itselleen. Hakola puikkaa sinne. McQueen, McQueen kääntää maalin eteen ja siinä on paikka ensin. Sitten David ja lisäaikaa pelataan vähintään 4 minuuttia. Nyt tulee McQueen, tulee taitavasti kahden. Alkutekijöihinsä vielä lähde, kun Eero Matti Auvinen antaa hyvän pallon ja tässä jatkaa Ibrahim Gueye laidalle, josta nousee McQueen. Hyvin sahattu välttämättä tässä avausjaksolla ei lisäaikaa nähdä. McQueen haastaa vielä laidalla ja kertaa VPS:lle. Ja nyt on tilaa TPS:n kenttäpuoliskolla. Keltapaitoja siellä ei tosiaan kauheasti ole. TPS:llä olisi vielä yksi vaihto käytettävissään, mutta tiedän. Aikaiseksi Laatikainen sinne Gueyelle, sitten toisella puolella McQueen, ja McQueen lähtee laukomaan, erinomainen kuti sieltä tulee, mutta pusku suuntautuu ohi maalin. Sitten Elander, Lipin, näppärästi sinne McQueen, selvittää tämän tilanteen Hakola. Mutta nähdään kyllä usein hyviä ohituksia. Pelaa pallo sinne McQueenille ja nyt tilanne kyllä haiskahtaa. Laatikainen. Laatikaiseksi Auvinen. McQueen. Lähtee vähän pelatessa. Ja nyt VPS tekee seuraavan vaihdon. Tämä täydellistä Ilveksen dominointia on ollut. Minne aurinko paistaa. EPS sitten taas. Lähde. Eli katsotaan mitä tämä nyt tarkoittaa. Siellä Laatikainen ja Amar Jaman käyvät neuvonpitoon sitten Komodon Sarrin kanssa. Ura on kuin Takianen niskassa. Kääntö Isalle. Isa hakee. Pelaa boksiin. Nyt on tulossa paikka. Ja siitä kääntö. Nyt on paikka. Ja... Kääntelee laidalle. Vielä haetaan sitä paikkaa. Uusi kääntö laitaan. McQueen. Viimeinen keskityspallo varmasti tähän peliin. Eli kyllä siellä on karmea määrä pelaajia sivussa. VPS ottaa nyt vähän pallollista hallintaa. Ja pelaa sieltä hyvin. Ja Voltilaisen toimesta.
McQueen lähtee keskittämään. Ja tässä on paikka ja paikka.